Joo, vitsilinko on käynnissä ja äskeisen kappaleen aikana piti tehdä aiheesta, vitsejä aiheesta rinkeli, ensiasunto, kulmahampaat, päikkärit ja turvaväli. Joo. Ja mä voin sanoa, että nyt on, mä oon pari viikkoa aika hyvin suorittanut. Nyt. Niin aha. Nyt mennään sieltä, mistä aita on okay. jo kaatunut. Joo, no niin. Hei, etkä kiinnittää. Ei tästä nyt tullut edes hyvää, tämä oli ihan surkea. No niin. No niin. Anna mennä. Do it. Do it, Juuso. Minkä rinkeli vetää taakse käydessään lääkärissä? No. Esa rinkeli. Tuo kuulostaa ihan joltain kärsämäkiseltä, joltain navetan pitäjältä, Esa Rinkeli. Rinkeli vetää sen taakse lääkärin käskystä. Kyllä, Esa Rinkeli. Voi tutkia, totta. Joo. Tämä oli aika tyhmä. Tämä seuraava. No tuo ei ollut nyt eka. Mun mielestä oli ihan hauska. Se oli hauska, niin, mutta tämä ei olekaan hyvä. Mikä on niinku kulmahampa, että ihan siellä kärjessä, siellä ihan päässä? No. No siellä on kulmahampeet. Ja mä sanoin, että ei olekaan hyvä. Että noin niin, minkälaisten päikkärien jälkeen saattaa olla vähän ikävä maku suussa? No. No jos on nukkunut. jos on nukkunut. Mitä? Odotan, että jos on nukkunut kyrpäikkärit. Voi vittu. Ai. Mulla ei kyllä tule. No. No tää jatkuu vaan. Oh my. Mikälainen turvaväli voi silleen niinku revetä vähän pidemmäksi sille ihan yllättäen. Revetä. Mm. No. Turvaväli liha, tietysti. Joo. No, minkälaiseen turvaväliin niin hirvi mahtuu väliin? No. No vittu ihan mihin vaan, se on. ihan mihin vaan väliin. Siinä oli kaikki. Ei, ne oli hyviä. Ne oli hyviä. Haluatko Osko ottaa vaan, kun mä? Aika hattari. Mä voin vaikka ottaa. No annat mennä. Tähän väliin, niin sulla on ehkä joo. paremmin. Ei, Osku. Voi sanoa, ei ole. Osku. Mikä on liikennepoliisin lempiruoka? Liikennepoliisin lempiruoka? Niin. No. No on turvaväliin lihapullat. Hei. Ja no mitä sotilaalle sanottiin, kun hän sai ensimmäisen oman kodin? No. Ensiasentoa! Ei! Aina kun joku meistä matkii jotain skapparia tai jotain muuta, niin kuulostaa tähän japanilaiselta. Totta. Hattaro! Ensiasentoa! Ensiasentoa! Aivan. No, joo. Tää on nyt vähän huono. No, kenen kanssa on kiva nukkua päikkäreitä vaikka esimerkiksi? No. Päikkärit vaan. Voi jumalauta. Jos kyrpäikkärit oli huono, niin kyllä oli tuokin. No joo. Okei, sitten viimeinen. Päikkärit vaan. Onko jopa kaikki aikojen pohjat? No ei kyllä pymppyyri ole edelleen pitää mun mielestä aika hyvää, no. hyvää kärkeä. Mitä rinkeli sanoi, kun se oli ajanut just kolarin? No. Täällä on ihan vitu huono rinkeli. Hei! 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 Hei!
joka olikin huono, kun lunta sataa ja kaikki ääri. Joo, no siinä ne oli. No niin. Joku tänne laittaa, että pari heikon viikon jälkeen Osku palaa takaisin dominoimaan. Päikkäritvalla. Päikkäritvalla, sano muuta. Jaha, no niin. No mitäs on tapahtunut, kun huoltoukko soitetaan rinkelikauppaa? No. No siellä on ollut rinkelirikko. Jep, jep. Mitäs tarvitaan, jos ensiasuntoa ei oikein tahdo löytyä? No. Ensiasuntoapua. Ensiapua. No niin. Joo. Nyt se parani paljon toisiin. Miksi sitä kutsutaan, jos pariskunta harrastaa seksiä eri huoneissa? Avioliitoksi. Correct. Joo, se mulla täällä oli. Kodiksi. Missään nimessä ollut turvaväliseksi. Hei. Sitten tää oli tämmönen hyvin nopea tää ihminen. Ootapa nyt. Varmaan tää toimii molemmin päin. Miksi kutsutaan, jos on rinkelimallinen kikkeli? Tässä on kaksi vaihtoehtoa. Se on joko rinkikkeli tai rinkelin. Rinkelin. Se olisi voinut myös olla, että kikkelimallinen rinkeli. Tai rinkelimallinen kikkeli on vasta hauskempi. Se ei sillä ihan hirveästi. To be honest, niin ei ihan hirveästi ole väliä. Ei muuta lopputulosta. Ei se lopputulosta muuttanut. Että joo, se oli rinkelin tai rinkikkeli, jompikumpi, että se lopputulos oli ihan sama, mutta niin kuin setuppina hauskempi. Parhempia vitsejä on mun mielestä semmoista, missä on kaksi setuppia ja kaksi punchlinea. Tämä voisi olla tämmöinen, tai sitten voi olla tällöin. Niin. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.